Ja erittäin paljon tervetuloa seuraamaan Yhtä ottoa, ohjelmaa, jossa puretaan elokuvamaailmaa, elokuva ja ilmiö kerrallaan. Minä olen Aleksi Kauhanen ja studiossa on Kuusan Kino Ky:n levittäjästä vastaava Elise Brent. Tervetuloa. Melkein oikein, Elise Brent. Tervetuloa. Melkein oikein. Tosi lähellä. Aika lähellä. Hei, miten sulla on nyt mennyt? Kato, näin kasuaalisesti tämä homma aloitetaan. Näin kasuaalista aloitetaan, kyllä. Joo. Itikan pistoilla ja helteellä. Kuumahan täällä on ollut kuin kaikilla muillakin. Mm, samalla tavalla menee, kaikki tappelee. Vähän elokuvien tasolla on ollut kyllä hiljainen kesä nyt. Tuskallisen hiljainen. Tulevat ensi-illat lykkääntyy niin kuin aina vaan. Ja olemassa olevia, no, vanhaa ohjelmistoa pyöritetään ja sitten on se yksi tähti, joka ei ole vanha elokuva, vaan erinomaisen hieno ja uusi. Nimenomaan. Ja siis pitemmittä puheitta mennään tämän päivän aiheeseen, mikä tosissaan on Aika, jonka sain. Tuukka Temmosen ohjaama draama-elokuva kertoo Jaana Kivimäen elämän traagisesta käännekohdasta. Kilparatsastaja halvaantuu onnettomuuden jäljiltä, mutta ei anna sen estää häntä nousemasta takaisin hevosen selkään pararatsastajana. Ja sähän on, teidän yritys on toiminut elokuvalle levittäjänä, niin miten tämä prosessi on toiminut? Ihan alusta loppuun. Koko levityshomma vai pelkästään tämän elokuvan suhteen? Tämän elokuvan suhteen mielellään. Että tulee 10 minuutin monologi eikä puolen tunnin. Niin. Joo, meillä on Temmosten kanssa edellisten elokuvien kohdalla oli vähän samanlainen kuvio, eli valmentajan, ja teit meistä kauniin, joka olisi meidän ensimmäinen yhteistyö tavallansa. Mehän on levitetty elokuvia aikaisemminkin, mutta ei kotimaisia. Juurikaan, okei, paria dokkaria lukuun ottamatta, koska kotimaisen ja ulkomaisen elokuvan levitys on kaksi aika eri eläintä. Aivan varmasti. Joo, ei teatterien suhteen, mutta se kaikki, se taustatyö. No, liian monta liikkuvaa osa, sanotaan näin. Mutta Temmosten kanssa tämä toimii äärimmäisen hyvin, koska hyö hoitaa itse niin ison osan sitä prosessia. Kun normaalisti elokuvan levittäjä Suomessa kuitenkin hoitaa kaiken mahdollisen sopimusten teosta, materiaalien hankintaa ja niiden ostamiseen, nimenomaan rahaa palaa vasemmalla ja oikealla. Mainostuspanostus pitää olla aika hurja, jos meinaa, että leffa saa yhtään katsojia. Ja sen, että koska me ollaan pieni yritys, niin semmoiseen, siis henkilökuntaa ei ole tekemään niin isoa koneistoa samaa käyntiin, mitä se oikeasti vaatisi ja tarvisi, että yleisöt löytää sen. Mutta Temmosten puolella sitten taas on se henkilökunta, on se osaaminen nimenomaan. Ne ymmärtää markkinat, ne ymmärtää, mitä ne on tekemässä, osaa mainostaa. Ja sikäli meillä toimii hienosti, että meillä käytännössä mä toimin teatterijakelijan ainoastaan Temmosten leffan kohdalla. Ja hyö itse hallinnoi kaikkia oikeuksia ja hoitaa mainostuksen, julkisuuden, kaiken vastaavan semmoisen. Niin se on sikäli helppo kuvio meille. Et siksi meillä toimii hirvittävän hyvin tämä, koska heillä on niin paljon osaamista ja tietotaitoa itsellään. Niin. Joo, teit meistä kauniin kohdalla tosiaan aloitettiin tämmöinen, että ihan, nyt en muista, lähinkö peräti tyrkyttää, että hei, kun sä oot leffaa tekemässä, niin miten olisi tämmöinen, niin kuin, voidaanko ajatella jotain tällaista? En muista ihan tarkalleen, miten meni, mutta näillä suunnitelmilla. No, mutta eikö tällaisella meiningillä niin kuin elokuva-alalla muutenkin pääse, että täytyy vaan niin kuin mennä ja tyrkyttää siihen, että niin kuin, hei nyt ottakaa mut mukaan tähän leikkiin. Vähän joo. No se on se, siis mikä meidän ensimmäinen levitys silloin oli 2013 vissiin. Joo. Only Lovers Left Alive. Ja sehän meni just siinä, että kun henkilökunta kitis, kun ei sitä ole niin kuin tulossa Suomeen ollenkaan. Ja se, että kun ruvettiin vaan pähkäilemään siinä, että jos ei kukaan muuten, niin mikä estää? Tiedetä asiasta niin kuin yhtään mitään, mutta hei, hakataan päätä seinään niin kauan, että onnistuu. Ja sen jälkeen ihmetellään, minkä takia päässä on kuhmu. Täsmälleen. Kyllä, tuli iso kuhmu. Erittäin iso. Mutta nyt on Aika, jonka sain, on elokuvateattereissa, niin mitä sä olet mieltä itse elokuvasta nyt? No henkilökohtaisesti mä en ole hirvittävä kotimaisen elokuvan fani ollut oikein koskaan. Mä oon kuvaillut joskus olevani allerginen kotimaiselle elokuvalle, mutta Temmosen tekeleiden kohdalla se on ihanasti ei tämä allergia vaikuta. Se on riittävän, sanotaan, että suhtautuu elokuvaan samalla tavalla kuin minäkin, että vähän siis viihteenä nimenomaan. Että se ei tarvitse olla suurta taidetta, niin riittää kun yleisö viihtyy, tarina menee eteenpäin. Se on, minusta hyvä elokuva on semmoinen, josta lähtee vähän niin kuin niin, ei tarvitse välttämättä olla, että maailma räjähti. Jep. Että se ei ole tarpeellista. Tai sen ei tarvitse kysyä mitään elämää suurempia kysymyksiä. Ei välttämättä. Se
on kaikenlaisille elokuville on paikkansa ja sen, että Temmosen leffat on etenkin siis nimenomaan viihdettä ja senkin takia mä tykkään niistä niin paljon. Se on vähän samanlainen asenne kuin mitä mulla itselläni on. Joo, siis niin. Mä itsekin kun kävin katsomassa tämän, niin mullahan oli alkuun just nimenomaan sellainen asenne, että jokaisessa promokuvassa näkyy hevonen ja tässä on hirveän paljon hevosia silleen. Että... Ja sä et ole hevosihminen vai? No ellei aamupalapöytää lasketa, mutta siihen hommaan ei mennä sen enempää. Mutta sitten kun mä rupesin katsomaan sitä, koska mä oon kumminkin ihminen, kuka ajattelee silleen, että okei, täällä on ennakko, niin kuin, mulla on jotain ennakkoluuleja, mutta kumminkin mä haluan silleen, että okei, elokuva, nyt todista. Että niin kuin todista itsesi. Ja täytyy siis sanoa, että tavallaan, että heti kun siihen flowhun pääs mukaan, niin se kyllä niin kuin vetäisi tosi niin kuin mukaansa. Että niin kuin ennen kaikkea mä tykkäsin siitä siinä mielessä, tämä on siis tälleen hassu termi sanoa, mutta se oli hyvällä tavalla ei-suomalainen elokuva. Siis kyllä, joo. Luonnehtisin itse niin kuin vähän samalla tapaa, että siinä rikotaan montaa sellaista suomalaisen elokuvan sääntöä ja totuttuu semmoista, miten asiat tehdään. Ja se on, tällä kertaa se on mun mielestäni erittäin hyvä asia. Nimenomaan siis ennen kaikkea se, mikä oli nousi esille, että vaikka onkin traaginen tarina, niin sillä ei ole traagista päätöstä. Mä olin vaan silleen, että halleluja, kiitoksia. Että niin kuin, eiköhän näe se, että niin kuin joku puukotetaan, hakataan tai joutuu linnaan. Eiköhän näitä olla nyt nähty jo ihan niin kuin riittävästi. Masentavaa elokuvaa ei tähän väliin niin kuin tällaisen maailman aikaan välttämättä lähde kaipaamaan. Että kyllä se on oikein se sellainen kyynelehtiminen salista lähtiessä on ihana asia. Mä tykkään. Siis, ja mä tykkäsin tästä elokuvasta kanssa ihan hurjasti. Rakastuin suorastaan. Ja siis jos tavallaan pitäisi lähteä purkaa tarkemmin itse leffaa, niin totta kai. Siis täytyy mainita, että Olga Temmonenhan ryöstää koko homman. Siis jotenkin niin kuin se, mulle itselleen kaikki niin kuin upeimmat kohtaukset on, kun se on siellä sairaalassa. Se niin kuin sellainenkin pieni yksityiskohta, minkä mä huomasin, että joka ikinen aspekti siinä huoneessa jotenkin muistuttaa jollain tavalla jotain ratsua tai hevosmeininkiä. Esimerkiksi se, mistä se nousee ylös, niin sehän on ihan sen, mikä siinä on, niin kuin satulaan, mihin laitetaan jalka. Jalustin, mihin korrekti titteli onkaan. Niin kuin huomaa. Mä en ole hevosmeen, mutta niin kuin kumminkin huomaa heti näitä tällaisia niin kuin assosiaatioita niihin. Ja se tavallaan, kun siellä on sellaisia hiljaisia hetkiä, kun se ei puhu mitään. Se vaan niin kuin, tavallaan ilman dialogia sä tiedät tasan tarkkaan, mitä Jaana siinä tilanteessa miettii ja pohtii. Nimenomaan Olga on mielettömän hyvä näyttelijä. Siitä ei pääse yli eikä ympäri. Ei, ja siis niin kuin, se ei ota mitään niiltä muilta pois. Niin kuin esimerkiksi Markon näyttelijä, niin god damn. Kyllä niin kuin pari kertaa teki mieleen niin kuin tirvasta naamaan. Siis sanotaan, että mä en ole sellainen ihminen, kuka niin kuin ratkaisee ongelmia väkevallalla, mutta niin kuin sanotaan, että poikkeus vahvistaa säännön. Kyllä, mä tykkään siitä, jos näyttelijä onnistuu saamaan, mutta oikeasti vihaamaan itseään siinä roolissa. Se on taito sekin. Siis joo, ja jotenkin se kuvaustyylikin ja se, että miten se tarina niin kuin kulkee eteenpäin, niin se oli myös sillä tavalla, niin kuin, se tavallaan sitten ehkä osittain myös muistutti siitä, että on suomalainen elokuva, että siellä on paljon kumminkin synkkyyttä, sellaista niin kuin, vähän valoa, muutamat spotit, just sisaret ja näin. Että siinä kumminkin niin kuin on suomalaisia elementtejä, niin se on Temmonen on tavallaan onnistunut siinä, että se on ottanut ne hyvät aspektit suomalaisesta ja elokuvasta, ottanut ne ja ottanut sen kaiken masentavan sonnan ja heittänyt sen niin kuin ikkunasta pihalle. No sen huomaa kyllä siis, että he on elokuvaharrastajia ja katsoo ihan hirveästi elokuvia. Joo. Ja tosiaan sieltä niin kuin on hyvä napsia ne hyvät asiat kanssa. Että se, siis leffa-alalla oli niin kuin kaikessa muussakin, niin sen, että siis se mitä joku muu tekee hyvin, niin siitä opitaan ja se otetaan käyttöön, ja se, mitä virheitä muut on tehnyt, niin sitten tietää välttää. Kyllä, tämähän kyllä. Tämä on pelkästään hyvä tapa oppia. Näinhän se on. Ja niin kun, tietysti on väärin sanoa, että mä niin kun pidin kaikesta, mikä siinä elokuvassa oli. Yksi sellainen, niin kun, mikä itselleen oli, että kun näitä drone-kuvia tuli. Joo, siis se on hienoa siinä alussa. Mutta sitten jotenkin jossain vaiheessa, kun se tulee, niin kun, se on tavallaan koko ajan semmoinen palautuva juttu, että siihen koko ajan mennään, niin mä rupesin miettimään silleen, että okei, joo, me tiedetään, se on hienoa, että on drone-kuva, mutta se ei ole enää tässä vaiheessa niin hienoa, että lennetetään dronea. Mä en edes huomannut nyt, mä en kiinnittänyt huomiota edes tuohon. Siis joo. Lennätätkö sä itse droneja? Siis mä oon lennättänyt ja mulla on tuttavia, keillä on droneja. Niin no siis niin, mä en ikinä, että mä oon vissiin kerran kokeillut näin. Nyt se tippuu tyyppisesti. niin,
todennäköisesti. Siis tämähän on siis kaikessa elokuvissa myöskin, niin sitähän itse kiinnittää nimenomaan huomiota siihen, missä se oma mielenkiinto on. Veikkaisin, että tässä on just sellaisesta kyse, että mitä? En mä huomannut mitään, koska mulla ei ole mitään kokemusta niistä, ja sä taas enemmän näet just sitä. Joo, siis niin kuin, se oli mun mielestä yksi sellainen aspekti. Ja sitten ennen kaikkea siis se, miten se sanoisi, tavallaan se, että niin kuin jotenkin, mä jotenkin olisin ehkä halunnut, että se olisi keskittynyt tiettyihin aspekteihin vielä enemmän. Mm. Kun tavallaan se elokuva koettaa todella monia asioita. Se koettaa olla dramaattinen tämmönen niin kuin menetetty rakkaustarina, yksinhuoltajuustarinaa, halvaantumistarinaa, ratsastustarinaa. Se koettaa hyvin monta asiaa olla, mutta mun mielestä sen ei olisi tarvinnut. Se olisi ehkä niin kuin mun mielestä jopa toiminut vähän paremmin, että jos oltaisiin... Niin, tiivistetympi. Niin, ehkä jotenkin vähän ehkä tiivistetympi, tai sitten oltaisiin jätetty jotain asioita vähän meille huomiolle. Että oltaisiin vaikka keskitytty enemmän siihen, tiedätkö, paraolympialaismeininkiin. Niin kuin siis sellaiseen, että ihan yleisesti paraurheilijameininkiin. Mä jotenkin ajattelin, että okei, että nyt mennään tähän suuntaan, koska mulle se tuli yllätyksenä, kun mä en siis tiennyt henkilön tarinaa ennen tätä. Mm. Että se niin kuin, että se palaisi takaisin ratsun ylle. Mä jotenkin ajattelin, että okei, sehän on luonnollista, että ehkä se joskus sitten palaa siihen tai se näkee se jotenkin, mutta en mä tiedä. Siis saatko yhtä ajatuksesta kiinni tähän takaa? Joo, saan kyllä. Mutta niin kuin, se oli niin kuin ehkä se semmoinen. Ja niin kuin, mä niin kuin, oliko siinä elokuvassa sun mielestä mitään sellaista, että mitä sä olisit itse ehkä tehnyt toisella tavalla? Tai niin kuin, sellainen, mikä niin kuin oli sellainen asia, että ehkä jotenkin toisella tavalla nyt tämä? Itse asiassa mun on pakko sanoa, että mä en löytänyt sit semmoista, mitä mä itse tekisin toisella tapaa, mutta se on taas, toisaalta se on se mun tapa katsoa elokuvia. Että se on, se nyt on varmaan vähän kuin veteen hyppäisi, että sitä ei voi miettiä, että niin kuin missä isovarvas on ja missä näin, vaan sitä vaan mennään. Että mä vaan katson onnellisena sieltä, mitä sieltä tulee, mä joko tykkään siitä tai en, ja lähinnä se on sitten niin kuin 0-10 tyyppisesti, että mä joko olen aivan ihastunut elokuvaan tai sitten me. Niin se, mä olen vähän semmoinen erilainen katsoja ehkä, johtuen ehkä siitä, että kun olen koko ikäni kököttänyt elokuvateatterissa oikeastaan, niin siihen on kehittynyt vähän erityyppinen tapa katsoa leffaa, niin senkin takia mun näkemykset on todennäköisesti aika paljon erilaiset. Mutta sehän on yleisestikin vaan hienoa, kun puhuu elokuvista, koska silloinhan elokuvista saa hyvin erilaisia perspektiivejä esille. Ja niin, koska niin jokainen katsojahan katsoo vähän eri kantilta aina. Nimenomaan. Niin se on just sen takia, että puhuminen on kiva. Ja siis niin kun, tämä nyt on nimenomaan, siis tässä nyt tullaan siihen, että hyvin henkilökohtainen semmoinen pikku juttu, mikä minua ärsytti siinä. Niin kaikki, ketkä tietää Arttu Lindemanin, niin siis kuka esittää elokuvassa fysioterapeuttia, kuka niin kuin kuntouttaa Jaana. Aa, tää tyyppi, nimi muistan. Joo, siis kyseessähän on siis tubettaja, räppäri ja... Okei. Okay. Joo, niin... Ei mitään ennakkotietoa tästäkään. Ja tästä tulee tää, niin kuin, jos ei sit tiedä, niin sehän on ihan kuka tahansa muu. Mutta kun itse just kun on niin kuin seurannut tubeskeneen, mä tiedän kuka Lindemann on. Mä tiedän, että sillä on ollut vähän kyseenalainen julkisuustausta, niin kuin se, että se on vähän hölmöillyt ja näin. Ja niin kuin se asenne on ollut vähän semmoinen, että minä olen paras, ette muut ole oikein mitään. Kappas vaan. Niin se, tiedätkö, jotenkin saman tien tavallaan, kun ajattelee, että kun sä tiedät, elokuvassa on sellainen, että sä unohat sun ympäröivän maailman, että sä olet täysin siinä imussa. Saman tien, kun Arttu kääntyy. Joo, sit tulee se, oh no. Siis mulle ei tullut sellainen, rikko oh no. Vähän sen. Joo, se rikko sen illuusion saman tien. Ai pahus. Ja siis mä tiedän, että jos ei tiedä, kuka hän on, niin se on ihan sama. Niin. Ja siis ei Arttu huonoa suoritusta tee. Ei missään nimessä. No se on ihan luontevaa näin. Mutta saattaa olla, että Olkan kohdalla on sama juttu myöskin, koska se oli Salkkareissa niin pitkä, että ne, jotka on sitä seuraa, niillä on väistämättä toisenlainen lähestymistapa siihen niin kuin, rooliin ylipäänsäkin. Ja mä taas, kun en ole sitä kattonut oikeasti, siis niin kuin pari jaksoa ehkä joskus kersana, niin tulee vähän niin kuin puhtaalta pöydältä, että mä en ole Olkaa nähnyt aikaisemmin missään siis pääroolissa. Ah niin, sieltä on ollenkaan kattonut Salkkareita? En. Mä siis ehkä pari jaksoa tosissaan joskus penskana, mutta mä en muista siitä hevon mitään. Niin sikäli vähän kuin puhtaalta pöydältä tässäkin asiassa, että ei ennakkokäsityksiä siitäkään. Mutta totta kai, nyt
mä haluaisin myös puhua vähän siitä, että millaista niin kuin yleistä palautetta tämä elokuva on nyt saanut. Niin tämähän on hyvin, niin kuin, että joko, just nimenomaan kun sä puhuit siitä, sitä joko rakastetaan tai sitten sitä vihataan. Mutta mun mielestä on väärin sanoa niin, että totta kai osa syy on varmasti se, että kun jotenkin kun mä keskustelin yhden mun tuttavan kanssa, niin silloin oli heti, että se on Tuukka Temosen elokuva, eli se on huono. Kyllä, tämä on tämä näkemättä paska ilmiö, joka seuraa Temosta kuin, en tiedä, perävaunumajakka. Se on vähän valitettava ilmiö, kyllä. Mm. Mutta siis ymmärrettävää sinänsä, koska Tuukka nyt on kärkevä persoona, joka ei välttämättä kaikille istu niin kuin niin. Ja se hyvin pitkälti siis silloin ne elokuvat, mitä se on ohjannut nimenomaan, koska se on niin kiinteästi nimenä tietenkin, että tämä on Tuukka Temosen elokuva ja niin edespäin. Niin jos se henkilö itsessään tai sen julkisuuskuva ärsyttää, niin väistämättä se siirtyy silloin siihen elokuvaankin ja se on silloin tämä näkemättä paskaa oikeastaan. Mutta siis joka tapauksessa niin kun... Pointti jäi nyt vähän lyhyeksi, mitä olin sanomassa. Siis puhuttiin siitä, että niin kun Tuukka Temosen tämä niin kun näkemättä paskaa asenne ihmisillä ja se, että mua tavallaan harmittaa se, mutta niin kun silloin mä myönnän itse tässä vaiheessa. Silloin kun mä katsoin Teet meistä kauniin elokuvan, se oli hieno teos, ei siinä mitään. Mutta olin sitä mieltä, että jos ei ole jo Apulanta-fani, niin ei sitä elokuvaa mene katsomaan. Niin sä kysyt yleisön reaktioista. Joo, yleisön reaktioista. Aivan se oli, nimenomaan. Kyllä, ehdottomasti. Mutta siis se on nimenomaan tämän leffan kohdalla pakka sanoa, että siis ylivoimaisesti yleisin yleisön reaktio. Niin kun mä menen aina siinä vaiheessa, kun leffa loppuu, niin sitä mennään saliin katsomaan, mitä ihmiset tykkää. Se on se yleisin. Okei. Ja sitten kun ne lähtee pois, niin se ihana elokuva. Mut se okei. On kovin sulosta. Osa lähtee naama peruslukemilla vai mitään. Joo, siis tavallaan niin voisiko ajatella niin, että kriitikot on ajatellut sen niin, että niillä on se tämä tavallaan se semmoinen... No koska nimenomaan kun kriitikko katsoo elokuvaa täysin eri kannalta, kun siis niin kuin ihan kuka tahansa katsoja, joka sitä menee katsoa, tai elokuvateatterityöntekijä, tai leffan tekijä itse ja muuta, niin se silmä on väistämättä kriittisempi, ja se näkee siellä, sitä ärsyttää nimenomaan sellaiset asiat, mitkä se tietää olevan niin kuin jollain tapaa väärin, tai jollain tapaa kopiota, tai jotain vastaavaa semmoista, mutta sen, että mä rinnastan itteni niin kuin sellaiseen rivikatsojaan siinä, että mä pyrin olemaan kiinnittämättä mihinkään huomiota. Et sinällään, että se otetaan niin tällaisena, että se pyöryy ylitteen ja sitten katsotaan, miltä tuntuu sen jälkeen. Niin, nimenomaan, koska siis se ei ole sun visio tavallaan ja se ei ole sun elokuva. Nimenomaan. Ja tavallaan niin kuin yleisesti se on ehkä mun tavallaan viimeisenä positiivinen juttu. Ja samaan aikaan semmoinen, että niin kuin hyvä huomio, niin kuin, että oli Tuukka Temoset miten mieltä tahansa, niin sillä on oma visio, sillä on selkeä, mitä se haluaa tehdä. Ja Jos sä tykkäät siitä, sä rakastat sitä todella paljon. Mutta jos et digaa, sitten digaa. Mä oon usein miettinyt tiekkä tämän leffan kohdalla, että miten se uppoaisi yleisöön, jos ohjaajan nimen paikalla lukisi Dome Karukoski. Se on oikeasti Temosen tekemä, mutta että jos se markkinoitaisi Dome Karukoskin elokuvana tai Klaus Härön elokuvana. Niin tai Aleksi Mäkelän. Tai Aleksi Mäkelän, mutta siis olen joutunut miettimään, että sen, että olisiko se saanut myös kriitikoiltakin ehkä vähän toisenlaista vastaanottoa? Tietäähän ei voi, mutta... Niin, siis sanotaan näin, että se ehkä niin kuin lähtöasenne olisi vähän erilainen. Mm. Mutta vetäis vähän hommaa pakettiin. Siis, joo, mun mielestä niin kuin, aika, jonka sain, on tavallaan hyvä raikas tuulahdus tuolta ulkomaista elokuvateollisuudesta siinä mielessä. Vaikka onkin nyt suomalainen elokuva, että se on hyvin epäsuomalainen, mutta samaan aikaan myös suomalainen elokuva, kun se kumminkin näyttää sisukkuutta, sellaista päättäväisyyttä ja periksi antamattomuutta. Ja siis näyttelijäsuoritukset, sanotaan noin 70% on muy bueno, ja sitten nämä 30% on joko semmoinen, joo, sä hoidit hommas, ei silleen, että ei tästä nyt kymppiä veetä, mutta veetään vaikka... Oskareita ei ole jaossa. Niin. Ehkä et niinku, et ne 30% on se sillä asenteella. Joo. Ja leikkaustyyli oli oikein mahtava. Äänisuunnittelusta iso plussaa. Tiesitkö muuten, että se on loppumiksaus on tehty siellä meidän ykkössalissa? Itse sen tiennyt. Siellä oli Miikka hio sitä siellä niinku viikon verran, kun se kökötti aina. Siellä kävi sommelassa välillä nukkumassa ja tuli takaisin hommiin. Se oli mainiota.
No joo, mutta siis sen takia mun mielestä on niin kun ilo antaa aika, jonka sain elokuvalle 8/10, koska se niin kun, vaikka promomateriaaleissa on hevosia ja sitten trailereissa on vähän lisää hevosia ja sitten vielä julisteessakin on hevonen, niin ei kannata sen niin kun, oi, antaa hämätä, koska siis se on vaan kehys ja siihen voi vaihtaa ihan minkä tahansa muun urheilulajin, missä niin kun, tarvii jalkoja. Kun siis selviytymistarina on kuitenkin sen verran universaali, että se nimenomaan se ja, siis, kehys, ja se oli se sellainen suurin mulla takeaway siinä. Se, että niin kun, minkä takia ei kymppiä, no se on just nimenomaan se, että se on mun mielestä ehkä... Mikään ei ole täydellistä. No siihen voidaan ehkä tulla jossain vaiheessa. Okei. Okay. Nimenomaan. Okay. Mutta siis mun makuun ehkä tavallaan keskityttiin liian moneen asiaan, että keskityttiin nyt vaikka niin kuin 5, mutta olisi riittänyt, että olisi keskitytty vaikka 3 ja menty niissä vielä syvällisemmin, vielä enemmän sinne niin kuin, tavallaan sisään ehkä siinä. Ja sitten totta kai niin kuin, snadisti liian pitkä. Okei. Siis just nimenomaan nämä niin kuin drone-kuvat ja siis se sellainen... Niin. Mulla on tämän kohdalla ollut tuska sen, että olisi, siis veikkaan, että yli 2-tuntisena se versio olisi ollut just nimenomaan syvällisempi ja vähän erilainen, mutta se, että kun pitää elokuvateattereihin sopivaan pituuteen änkeen, niin se on tuska. Mä tiedän, siellä on muutama semmoinen hieno kohtaus ja hienoja asioita, mitkä joutuu jättämään pois, mikä on se on todella harmillista, mutta siis niin kun, mitä sä olit itse niin kun tiivistettynä mieltä ja millaista arvosanaa sä haluat itse antaa? Voi pojat, arvosanojen antaminen on aivan ahterista, mutta siis... Niin kuin sanoin, niin mä oon niin kuin ihan ääripää ihminen tässä suhteessa. Mä oon joka myh tai sitten haa. Ja tää on haa ehdottomasti tää leffa. Toi oli hyvä, kun se on haa. Nimenomaan. riemun väristyksiä. Mä menen 9, koska se herätti mahtavan tunnereaktion. Mä ensimmäistä kertaa, kun näin, se parui vissiin 6 kertaa. Ja 6 eri kohdassa. Että niin kuin nessupaketti kuluu. Ja se, siis mulle taidemuodon ja... Siis elokuva on semmoinen taidemuoto, jonka pitää nimenomaan herättää tunteita. Ja silloin, kun se onnistuu, niin silloin se on kiitettävän arvoinen. Ja mä en anna 10, koska mikään ei ole täydellistä. Mä en tiedä semmoista, siis niin, sulla oli joku. Mutta mä en keksi semmoista asiaa, mikä olisi niin kuin ihan kaikin puolin upea, mahtava ja ei mitään vikaa. Aina on parannettavaa. Niin kyllä. Mutta menee 9 paremmalle puolelle menee kyllä. Siis mä tykkäsin. Noniin. Tässä oli meidän mietteet elokuvasta Aika, jonka sain, ja ei tästä nyt tällä kertaa tämän enempää. Me palataan asiaan ensi kerralla, ja poikki!